Tarkkana. Hyvä Ville, hyvin menee. Hienosti menee. Jatka vaan, jatka. Hyvä, varo. Tarkkana. Hyvä Ville, hyvä. Se varoo jo, hyvä, paina päälle vaan. Hyvä, hyvä. Menee kaikki läpi. Tarkkana vaan, tarkkana. Älä jää seisoo sinne pyörähyksessä. Hyvä, varo, hyvä. Kaikki menee läpi Ville, hyvin, tarkkana vaan, ihan rauha. Oma tekniikka kasassa. Kaikki menee läpi. Hyvin menee. Hyvä. Hyvä. Rauha. No niin. Hyvä. Loistavaa. Pidä siinä. Hengitä rauhassa. Hyvin menee. Hyvä. Noin. No niin, tän sä osaat Ville. Rauhassa vaan. Hyvä Ville. Hyvä Ville, hienosti menee. Hyvä Ville, käänne vaan, hyvä. Loistavaa. Nyt tätä pidä lujaa.
Kierro vanhalla. Se on käsi jalo, tuota ylös. Hyvä. Tän sä osaat, Ville. Hyvä. Siitä lähtee. Siitä lähtee. Aina vaan! Oikealla kädellä omasta kantapäästä kiinni. Noin. Nyt lähdet pyörittämään vartalosta tänne päin. Sillä, että päätä tänne ja perisettä tonne kohti. Hyvä. Juuri noin. Hieno aina sä tänne. Aina vaan. Aina vaan. Hyvä, Ville. Ville. Kaikki kotiin, koko ajan ihan ylivoima. Se pitäisi etäällä. Se rupesi pelkäämään. Tosi hyvin. Kotiin pitää sen aidossa. Tosi upeaa. Annan, se on rankka. Sä oot horjuttanut sitä, jatka vaan. Tosi hyvin menee. Se pelkää. Hyvä! Loistavaa!